Omasta mielessä yksi tärkeimpiä koira-ominaisuuksia on se, että se itsenäisesti jäljestää ja noutaa haavoittunutta riistaa. Saaliin jälkien seuraaminen on koiran luontaista käyttäytymistä, mutta lintukoiralta tätä ominaisuutta on osin yritetty kitkeä pois, ja haun pitäisi perustua ilmavainoon. Saksan seisyillä tätä jälkivainoa on jäljellä, ja niitä käytetäänkin jopa haavoittuneen suuremman riistan jäljityksessä. Tämä 500 metriä lenkki. Siinä on sorsa tuupertunut. Otahan löytääkö koira. Testasin 3,5-vuotiaan Tiran käyttäytymistä laahausjäljellä. Kokematon kun tuolloin vielä olin, haastetta laittoi ihan reilusti. Saaliseläimenä oli puoliksi jäinen sorsa, josta ei varmaankaan kovin paljon hajua maahan jäänyt. Puolen kilometrin jälki ja 4 hiekkatien ylitys oli kuitenkin nuorelle koiralle liikaa. Herra, etsi. Kolme ja puolisataa metriä semmoista jälkeen. Piit, etsi. Toinen jälki oli myös pitkä. Homma meni muuten hyvin, mutta tiukka mutka jäljessä aiheutti Tiralle hankaluuksia. Tuolla tuli epätoivo ja tuli takaisin. Katsotaan mihinkin se nyt menee. Ei vielä tule takaisin. Hyvä! Hienosti! Hyvä! Hyvä! 300 metriä pitkä jälki nyt. Siihen on joen varrella heinäsorsa tuupertunut. On Tirre menossa jäljelle. No. Ihan siltä näyttää. Kolmannen jäljen osalta virhe oli, että käytiin samaa maastoa toiseen kertaan. Hajut oli alkupäässä sotkeutuneet, mutta kun jälki kunnolla löytyi, sorsa tuli hienosti pois. Tira näyttää käyttävän pääasiassa ilmavainua, vaikka jälki onkin heikko, ja välillä ottaa maavainua. Liika vauhti näyttää välillä kostautuvan. Hyvä! Neljänteen jälkeen vaihdettiin maisemaa. Jälki oli pitkä, mutta loivilla kaaroksilla tehty.
Mutta miten siinä kävi? Mitä se löytyy? Menee meidän jälkeen pitkin. Se voi olla myös, että se häistää meidän jälkeen. Niitä pitkin menee. Nyt pitäisi olla kohta linjalla. Katsotaan, lähteekö se tulemaan peruuttamaan vai? Joo, nyt se löytyy. Siinä on lintu. Sopiko se suoraan vai? Jääkö se syömään? Niin. Tuo. Joo, tuo. Se topi suoraan. Joo, viipi tuonne autolle. Pienen haparonin jälkeen Tira seurasi säntillisesti jälkeä. Linnun löydyttyä koira oikasi suoraan autolle. Ennen kuin me ehdittiin sinne, Tira oli jo takaisin metsässä meitä etsimässä. Pian Tira löysi meidät, mutta lintu oli jäänyt matkalle. Usutin Tira uudelleen omalle jäljelleen. Sieltähän lintu sitten löytyy. Irti. Irti. Aikamoinen säätäjästä on tullut tämän koiran kanssa oltua, mutta se hyvä puoli on, että haavoittunut riista löytyy. Hei, ja kun on tullut niinkin kauan kuin 2 kuukautta jo näitä videoita tehtyä, niin laittakaapa kommenttia alle ja peukkua, jos tykkäsitte. Morjes!